Saako alaikäinen maistaa alkoholia? Minkälaisissa olosuhteissa ja kuinka paljon? Panimoliiton teettämän tuoreen tutkimuksen mukaan vanhempien ja suomalaisten asenteet yleensäkin ovat tiukentuneet 2 vuoden takaisesta tutkimuksesta huomattavasti. Lähes puolet suomalaisista pitää alkoholin tarjoamista ja ostamista alaikäiselle tuomittavana aina, kun 2 vuotta sitten vain 1/3 suomalaisista oli tätä mieltä. Kyllä suomalaiset on ottaneet selvästi vaarin niistä neuvoista, siitä tiedosta, siitä keskustelusta, jota viime vuosina on käyty. Alkoholin suhtaudutaan vakavammin ja erityisesti silloin, kun puhutaan lapsista ja nuorista. Moni on nyt valmis myös tarkistamaan kantaansa, pohtimaan ja pysähtymään miettimään sitä, että miten on ehkä suhtautunut alaikäiselle alkoholin välittämiseen, ostamiseen, maistattamiseen. Ja tämä herääminen on tärkeää, koska Suomessa me ollaan totuttu kulttuuriin, jossa me emme puhu alkoholista. Ja se on johtanut myös siihen, että meidän tavat toimia alkoholin kanssa on voinut olla hyvin vääristyneitä. Alkoholi ja kasvatus on herättänyt viime aikoina kiivastakin keskustelua. Panimoliiton tutkimuksen mukaan nykyään noin 1/2 vanhemmista sallii alaikäiselle pienen määrän alkoholia omassa valvonnassa. No, se kertoo usein vanhemman hämmennyksestä ja toisaalta siitä, että ajattelee tekevänsä hirveän hyvää. Ehkä myös halusta opettaa alkoholikulttuuria. Mutta kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin tämä yhtälö on äärimmäisen vaarallinen ja vaikea. Eli mihin aikuinen vetää sen rajan, kun vaikka omalle lapselleen ajattelee ostamansa turvallisesti muutaman pullon siideriä perjantai-illaksi. Sitähän rajaa ei silloin ole, ja vanhempi antaa jo omalle lapselleen sen viestin, että tämä on jotain sellaista, jonka hän sallii, jonka hän mahdollistaa. Tärkeää on muistaa, että lapsi ja nuori on todella ihminen, joka on kehittymässä fyysisesti. Aivojen kehitys jatkuu vielä pitkään. Ja se on jotain sellaista aikaa, joka saisi olla lapsen ja nuoren sitä varttumisen, kehittymisen ja kasvun aikaa. Kyllä mä uskon siihen, että nyt tämä murrosaika, jota me elämme meidän kasvatuksessa, koko tässä arjessa, suomalaisessa elämässä ja elämän rytmissä, niin meillä on täys mahdollisuus päästä sellaiseen maailmaan, jossa hyvinvointi lisääntyy, jossa terveyserot kaventuvat ja myös lasten ja nuorten päihteettömyys tulee valtavirraksi.